aukioloja Pohjois-Karjalassa kuitenkin laajennetaan. Miksi? Näinhän aluehallintovirasto Lappi päätti asiasta ja soitin henkilölle sinne ja perusteluja kysyen. Ja perusteluja olivat venäläiset matkailijat. No tässä niin kuin Joensuunkin tilannetta peilaten oli pyhäpäivä, ei ollut venäläisiä matkailijoita, mutta seuraavina arkipäivinä, jotka Venäjällä olivat vapaat, maanantai, tiistai, oli ollut ihan ruuhkapäiviä. Että, ja siksi halusin ottaa sen tuolla edustajistossakin puheeksi, että työntekijät tuntevat aikamoista turhautumista ja sitten heidän tilalleen, ketkä tekevät näitä arkipyhiä, kun nimenomaan niistä on kyse, ja pitennettyjä aukioloaikoja, niin ei tule lisää kuitenkaan työvoimaa. Että nyt hirveästi syyllistetään siis yrityksen palkansaajia. Kyseenalaistetaan sitoutuneisuutta, omistautuneisuutta ynnä muuta. Ja pahimmillaan sitten tietysti YT-menettelyn kautta niin osa porukasta irtisanotaan. Ja sitten kun ihmetellään, että miten tähän tilanteeseen on tultu, niin on tämä niin kuin kauheata, kun sä rupeat miettimään, että yrityksessä ja sen toimivalla johdollahan pitäisi olla osaamista hoitaa yritystä niin, että yritys menestyy huonoinakin aikoina. Niin ei. Siis on aivan kauheeta, mun mielestä suorastaan ironista, että yritysjohdot ja johtajat palkkaa yrityksen ulkopuolelta ihmisen kertomaan heille, yrityksen ammattilaisille, miten tätä meidän yritystä pitäisi pyörittää. Niin on se kuule aika kornia. Kyllä me nähdään siellä, että kun ei kaapissa ole ruokaa tai ei sillä rahalla, mitä sä saat sitä palkkana, niin sä et sillä kaupasta mitään saa. Mikäs siinä niillä päättäjillä, kun oma lompakko on niin turvoksissa, että se ei mene kiinni ja sitä voi vähän muuallekin laittaa, niin en mä tiedä. Vaikka on ollut aikaisemminkin varmaan tämmöisiä taloudellista laantumaa ja lamaa, niin siellä on ollut niin, että myös työntekijöistä on pidetty huolta ja myös yritykset on jollain lailla investoineet enemmän aikanaan. Nyt se kaikki ylimääräinen, mitä sieltä jää, niin ei sitä laiteta minkäännäköisiin inventoistiin. Muutamia poikkeuksia lukumuttamatta tietysti, niin ei työntekijät hyödy siitä mitään. Me tehdään se tulos ja joku muu korjaa potin. Ei ole ihan oikeudenmukaista. No eihän tuossa tarvitse kuin katsoa meidän palkkanauhoja ja tietää, että missä jotain pitäisi tehdä. Että eihän voi olla, että meidän palvelualoilla, mitkä nyt tällä hetkellä tätä maata käytännössä pyöritetään, meidän työntekijät on siellä niitä, joka maksaa kaiken tänne. Eli ei huomioida meitä pienipalkkaisia ihmisiä, että mennään sen EK:n, yritysjohdon, työmarkkinoiden, kaikkien näiden ihmeellisten hienojen kilpailukykystrategioiden taakse ja sitten puhutaan sellaisista asioista, mistä suurin osa ei ehkä ymmärrä tai ei meillä ole aikaa miettiä. Eriarvoisuutta on yhteiskunnassa niin paljon, että mä oon sitä mieltä, että nyt kun eduskuntavaalit tulee, niin päättäjät vaihtoo vaan ja sellaisia päättäjiä, jotka nyt ihan oikeasti ymmärtäisi jotain siitä päätöksenteostakin. No hemmetti sentään äänestää tietysti ja äänestää oikeita ja mieluummin tietysti pamilaisia ehdokkaita ja ehkä vielä niin, että täällä on hyviä ihmisiä meidän riveissä lähtee itse ehdolle.